Talvella 2021, kun ei ollut mahdollisuutta lähteä karavaanreissulle ulkomaille karavaanarina tämän COVID-19-viruksen vuoksi, niin tuli tehtyä itsekin näitä virtuaalimatkoja vanhoista ulkomaan kiertomatkoistamme. Siinä käväisi mielessä sitten, josko tuo tauti hellittäisi tulevana suvena ja päästäisiin taas matkustamaan tuonne Baltiaan. Olemme siellä Baltiassa kierrelleet useana kesänä. Ajattelin tehdä katsojille tällaisen omanlaisen infovideosarjan aiheesta. Tämä info- ja esittelyjakso on ensimmäinen. Jatkossa vielä perjantaisin 6 jaksoa lisään. Tervetuloa mukaan ja matkaan. Laivalla voi matkan aikana käydä saunomassa, pulahtaa porealtaaseen samalla. Helsingin ja Tallinnan väli on kestoltaan noin 2 tuntia. Matkan aikana voi vielä soppailla tai käydä syömässä joko à la carte ravintolassa tai noutopöydässä. Aikaa voi myös kuluttaa laivan kannella istuen samalla ihastellen merellisiä näkymiä. Tallinnastahan sitten matkaa voi jatkaa mihin kukin on menossa. Me menemme tällä kertaa Pärnyyn, johon on matkaa Tallinnasta noin 130 kilometriä kämpin konseen. Nyt nähtävässä jaksossa menimme Helsingistä Tallinnaan illan viimeisellä lähdöllä. Onneksemme vielä ilmojen haltijakin suosi meitä ja saimme aluksen kannella ihastella upeata merimaisemaa auringon laskiessa samalla luoden hienon tunnelman. Se on senioritubettaja tässä ja teen tässä sellaista reissuvinkkejä Baltian sarjan introa. Se alkaa ensi perjantaina, on 7-osainen ja sieltä tulee joka perjantaina aina uusi jakso. Käydään siinä, sillä on 12 camping-aluetta läpi siinä. Toisistamme tietämättä Karavan lehti on viimeisessä numerossa sivuilla 86-89, niin kirjoittanut myös samasta aiheesta, eli heillä on kirjoitus täältä Ventspilsistä sekä Kultikasta. Ja minun sarjassa sitten koko lailla siinä heti alussa näette sieltä elävääkin kuvaa. Tosiaan tämä reitti alkaa sillä tavalla, että Tallinnasta mennään kämpin konseen Pärnyy. Siitä Salaspilsin patotien kautta Jurmalaa. Ja Jurmalasta mennään sinne Ventspilsiin. Siellä tutustutaan muun muassa vanhaa höyryveturiin. Ventspilsistä sitten Kultikaa. Kultikasta jatketaan matkaa Kurttuvenaihin. Kurttuvenaista edelleen Kaunasiin. Sieltä Harmoniparkki, joka on myös hyvä perhekohde. Siellä on seikkailupuisto, spa-kylpylä sekä ratsastustallit ja erittäin moderni camping-alue. Sieltä Vilnaa. Vilnassahan minä sitten hyppään Sity-bussin kyytiä sieltä toisesta kerroksesta. Korean poikien kanssa kuvaillaan kilpaa, tutustutaan Vilnan kaupunkiin. Vilnasta jatketaan matkaa sitten Riikaa. Sielläkin ollaan Sitykämpingillä. Tutustutaan sieltä käsin Riikan vanhaa kaupunkia, muun muassa Seppelinin halleihin. Seuraavaksihan siitä on vuorossa sitten Camping Apal kanssa, sellaisessa 200 asukkaan kylässä, ja sieltä saa vuokrata veneitä, kanootteja sekä polkuveneitä ja harrastaa kalastusta ja niin poispäin. Oikein hyvä perhekohde sekin, rauhallinen kiva pieni alue siellä, 10 kilometriä Sesiksin kaupungista. Paluumatkalla sitten ohitetaan Valkan rajakaupunki, joka kuuluu sekä Viroon että Latviaan. Siitä edelleen toistamiseen Pärnyy, katsotaan uudelleen kämpin konseja, vähän Pärnyyn rantoja. Tullaan melkein jo Tallinnaan, ollaan sitten 30 kilometrin päässä sinne Sauen kylässä. Camping Harmony Parkissa ja Camping Vanamoisessa ja niin se on ollut meille silleen kiva kohde, että meillä on ollut aamuisin laivat lähtenyt, kun ollaan tultu, niin siihen on hyvä, me ollaan menty paria päivää aikaisemmin siihen ja siitä on sitten hyvä niin lähteä aamulla noin puoli tuntia ajaa satamaan, se on silleen ollut kiva kohde. Lopussa sitten kerron vähän Piritan matkaparkistakin ja niin poispäin. Tällainen reitti, sieltä tulee olemaan 12 kohdetta ja jokaiseen
jaksoa laitan sitten vähän karttaa ja etäisyyksiä sun muita. Hintoja en pahemmin puhu sen takia, kun ne heittelee vähän jopa perhekunnittain. Onko kotieläimiä kaikkea, mutta karkeasti ottaen Baltiassa on noin 15-25 € vuorokaus kahdelta hengeltä. Matkailuauto sisältäen sähkön, että tämä se on se hintataso siellä. Tervetuloa perjantain kanavalle, ei mitään muuta kuin siihen asti, morjes. Jos pidit videosta, peukuta, tilaa kanava, lopuksi paina kelloa, niin saat heti tiedon uusimmasta videosta kanavallani.